Isän ja Pojan ja Pyhän Hengen nimeen. Herra olkoon teidän kanssanne. Muista laupeuttasi, muista minua. Näin alkaa toisen paastonajan sunnuntain psalmi. Jos kysyn sinulta, että olenko väärässä, kun sanon, että tämä on tänään sinunkin rukouksesi. Aivan yksinkertaisesti, Herra, muista minua. Älä unohda, älä jätä minua. Katso minun puoleeni, näe tarpeeni ja kuule hätäni. Muista minua. Samalla kun sydämemme voi välillä hiipiä pelko siitä, että me jäämme jotenkin Jumalan armon tai hänen suunnitelmiensa ulkopuolelle. Me haluamme vakuuttautua Jumalan sanasta, että Jumala muistaa minua. Niin samanaikaisesti hiipii myös kysymys, tahdonko, että Herra muistaa kaiken? Haluanko vilpittömästi, että hän näkee minusta kaiken? Kuka meistä ei olisi viettänyt unettomia öitä siksi, että me muistamme liiankin hyvin asioita, joita haluaisimme unohtaa? Psalmin kirjoittaja huutaakin ensiksi, älä muista minun nuoruuteni syntejä, älä minun rikoksiani. Kyllä rukoilija sen tietää, että Jumala tietää ja Jumala muistaa kaiken. Siksi hän jatkaa, muista minua armosi mukaan. Nyt kun Raamattu puhuu muistamisesta, kyse ei ole vain mieleen palauttamisesta, pään sisäisestä mielen liikkeestä. Toiset meistä muistavat hyvin ja porskuttavat vielä yli 90-vuotiaanakin. Mutta kaikilla meillä jossain vaiheessa muisti pettää, mutta meidän Herramme ei kärsi huonomuistisuudesta. Sillä Raamatun kielenkäytössä muistaminen on tekemistä, aktiivista toimintaa. Muista minua on pyyntö Jumalalle tarttua elämääni, toimia oman tahtonsa mukaisesti. Ja kun sinä rukoilet tänään, muista minua armosi mukaan, niin millä tavalla Jumala vastaa? Millä tavalla hän muistaa sinua? Lahjoittamalla armonsa, julistamalla sinulle nuoruutesi ja kaikki tämänkin viikon synnit anteeksi. Näkemällä sinut Kristuksen pyhyyteen puettuna ja pyyhkimällä alttarilla Kristuksen sovintoverellä kaikki rikkomuksesi pois. Jumala muistaa sinua armollisesti. Siksi me nyt saamme vierittää hänelle kaikki omalta tunnoltamme, mikä meitä syyttää ja painaa, ja kuulla, kuinka hän muistaa meitä armollisesti. Tunnustakaamme syntimme yhteen ääneen, näin sanoen. Taivaallinen Isä, sain kasteen sinun lapseksesi. Sinä siirsit minut pimeydestä valoon, kadotuksen alta taivaan perilliseksi. En ole kuitenkaan elänyt niin kuin lapsellesi sopii. En ole kuunnellut ääntäsi, enkä totellut tahtoasi. Jumala, armahda minua. Poikasi Jeesuksen Kristuksen tähden, pese minut puhtaaksi ja anna kaikki syntini anteeksi. Herramme Jeesuksen Kristuksen palvelijana, sanon sinulle, että Jumala armosta, Jeesuksen Kristuksen tähden, antaa kaikki sinun syntisi anteeksi. Ja tämän sinun synteesi anteeksi antamuksen minä julistan sinulle
Isän ja Pojan ja Pyhän Hengen nimeen. Amen. Kiitä Herraa minun sieluni ja kaikki mitä minussa on hänen pyhää nimeänsä. Kiitä Herraa minun sieluni, äläkä unhota mitä hyvää hän on sinulle tehnyt. Hän, joka antaa kaikki sinun syntisi anteeksi ja parantaa kaikki sinun sairautesi. Päivän psalmi on psalmi 25, luterilaisia virsiä kirjasta sivulta 351. Salli minun joutua häpeään, älköt viholliseni saako riemuita minusta.
Herra Jumala, taivaallinen Isä, joka olet antanut alttiiksi poikasi ja sallinut hänen meidän tähtemme kärsiä ahdistusta, tuskaa ja katkeraa kipua. Auta meitä katsomaan yksin häneen, joka on uskon alkaja ja täyttäjä. Opeta meitä kaikessa hädässä turvautumaan sinun laupeuteesi, löytääksemme lohdutuksen pyhästä sanastasi. Anna meidän iäisyyden valossa nähdä sinun hyvä ja armollinen johdatuksesi, kiittääksemme sinua lakkaamatta pelastuksen lahjasta. Kuule meitä poikasi Jeesuksen Kristuksen nimessä. Saamme nousta kuulemaan Jumalan sanaa Vanhan testamentin puolelta ensimmäisen Mooseksen kirjan luvusta 32. Mutta yöllä hän nousi, otti molemmat vaimonsa ja molemmat orjattarensa ja 11 lastansa ja meni kahlauspaikassa Jakkokin yli. Ja hän otti heidät ja vei heidät joen yli ja vei sen yli kaiken, mitä hänellä oli. Ja Jaakob jäi yksinänsä toiselle puolelle, sillä kun painiskeli hänen kanssaan muuan mies päivän koittoon saakka. Ja kun mies huomasi, ettei häntä voittanut, iski hän häntä lonkkaluuhun niin, että Jaakobin lonkka nyrjähti hänen painiskellessaan hänen kanssaan. Ja mies sanoi, päästä minut, sillä päivä koittaa. Mutta hän vastasi, en päästä sinua, ellei siunaa minua. Ja hän sanoi hänelle, mikä sinun nimesi on? Hän vastasi, Jaakob. Silloin hän sanoi, sinun nimesi älköön enää olko Jaakob, vaan Israel, sillä sinä olet taistellut Jumalalle ihmisten kanssa ja olet voittanut. Ja Jaakob kysyi ja sanoi, ilmoita nimesi. Hän vastasi, miksi kysyt minun nimeni? Ja hän siunasi hänet siinä. Ja Jaakob antoi sille paikalle nimen Penuel, sillä, sanoi hän, minä olen nähnyt Jumalan kasvoista kasvoihin, ja kuitenkin on minun henkeni pelastunut. Ja kun hän oli kulkenut Penuelin ohitse, nousi aurinko, mutta hän ontui lonkkaansa. Sen tähden israelaiset eivät vielä tänäkään päivänä syö reisijännettä, joka kulkee lonkkaluun yli, sillä hän iski Jaakobia lonkkaluun reisijänteen kohdalle. Tämä on Jumalan sana. Jumalalle kiitos. Veljeni, pitäkää pelkkänä ilona, kun joudutte moninaisiin kiusauksiin, tietäen, että teidän uskonne kestäväisyys koetuksissa saa aikaan kärsivällisyyttä. Ja kärsivällisyys tuottakoon täydellisen teon, että te olisitte täydelliset ja eheät, ettekä missään puuttuvaiset. Mutta jos joltakin teistä puuttuu viisautta, anokoon sitä Jumalalta, joka antaa kaikille alttiisti ja soimaamatta, niin se hänelle annetaan. Mutta anokoon uskossa, ollenkaan epäilemättä, sillä joka epäilee, on meren aallon kaltainen, jota tuuli ajaa ja heittelee. Tämä on Jumalan sana. Jumalalle kiitos.
kirkkaus ja valta aina ja iankaikkisesti. Tämän toisen vastonajan sunnuntain kolmannen vuosikerran evankeliumiteksti on kirjoitettu Luukkaan evankeliumin 7. luvussa jakeessa 36-50. Naiseen kääntyen Jeesus sanoi Simonille, näetkö tämän naisen? Minä tulin sinun talosi, et sinä antanut vettä minun jaloilleni, mutta tämä kasteli kyynelillään minun jalkani ja kuivasi ne hiuksillaan. Et sinä antanut minulle suudelmaa, mutta tämä ei ole lakannut suutelemasta minun jalkojani siitä asti, kun tulin sisään. Et sinä voidellut öljyllä minun päätäni, mutta tämä voiteli hajuvoiteella minun jalkani. Sen tähden minä sanon sinulle, tämän paljot synnit ovat anteeksi annetut. Hänhän näet rakasti paljon, mutta jolle vähän anteeksi annetaan, se rakastaa vähän. Sitten hän sanoi naiselle, sinun syntisi ovat anteeksi annetut. Niin ateriakumppanit rupesivat ajattelemaan mielessänsä, kuka tämä on, joka synnitkin anteeksi antaa. Mutta hän sanoi naiselle, sinun uskosi on sinut pelastanut, mene rauhaan. Tämä on pyhä evankeliumi. Ylistys sinulle, Kristus. Hyvät ystävät, johdannoksi kolme toteamusta. Tämän päivän evankeliumi teksti on yksi Luukkaan kauneimmista helmistä. Se voidaan hyvin asettaa laupiaan samarialaisen ja tuhlaajapoika kertomuksen rinnalle. Teksti sisältää myös vertauksen. Toiseksi, Raamattu kertoo kahdesta eri voitelusta Jeesuksen elämässä. Varhaisimmasta, joka on tämän päivän tekstinämme, ja joka tapahtui fariseus Simonin talossa, jossa voitelijana oli niin sanottu syntinen nainen,
ja sitten toisesta voitelusta, joka tapahtui pitallisen Simonin talossa Betaniassa ennen Jeesuksen lähtöä viimeiselle matkalleen Jerusalemiin. Siinä voitelijana oli Johanneksen mukaan Maria, Lasaruksen ja Martan sisar. Ja kolmanneksi, tämän päivän kertomuksessa Jeesus antaa syntiselle naiselle lahjan, joka on ihanin, mitä ihminen voi koskaan täällä ajassa saada. Sinun syntisi ovat sinulle anteeksi annetut. Tekstimme äärellä teemme kolme kysymystä. Samalla ne kysymykset jäsentävät tämän saarnan. Ensimmäiseksi kysymme, kenelle tämä suuri lahja kuuluu? Jeesus sanoi sen vertauksessa, jonka äsken kuulimme. Jeesus käytti eri yhteyksissä vertausta kahdesta erilaisesta velallisesta. Jeesuksen Simonille kertomassa vertauksessa lainanantajalla oli kaksi velallista, toinen oli velkaa 500 denaria, toinen 50. 500 denarin velka vastasi lähes 2 vuoden palkkaa. 50 denarin velka vastasi noin 2 kuukauden palkkaa. Tekstimme mukaan nämä kaksi velallista ovat samassa huoneessa. Oltiin aterialla matalan U-muotoisen pöydän ympärillä, makuasennossa jalat pöytäkehästä ulospäin. Isäntä, fariseus Simon, oli aterioitsijoiden joukossa. Syntinen, prostituoitu, kutsumaton nainen Jeesuksen jalkopäässä hillittömästi itkien. Simon sen sijaan kylmänä ja särkymättömänä. Nuo kaksi ihmistyyppiä kulkevat yhä meidänkin kaduillamme. Olen silloin tällöin mietiskellyt sitä, miksi Raamatussa syntisyys naisen yhteydessä liitetään tavallisesti seksuaalisuuteen, kun se miehen yhteydessä liitetään usein taloudellisiin rötöksiin. Eikä minulla ole tähän oikein vieläkään vastausta. Vertauksen mukaan Jumala antoi molemmille velallisille velan anteeksi. Simonin nimen jäljessä ei ole Jumalan tilikirjoissa 50 denaria, eikä syntisen naisen nimen jäljessä 500 denaria velkaa. Molempien velka on pyyhitty pois, koska kummallakaan ei ollut millä maksaa. Molemmat olivat konkurssitilassa. Onko todella myös Simonin, toisin sanoen, jokaisen epäuskoisen synnit pyyhitty pois Jumalan tilikirjasta? Näin Jeesus vertauksellaan osoittaa sen tähden vertauksella, että ulkopuolella olevatkin sen ymmärtäisivät. Meidän syntejämme ei ole pyyhitty pois Jumalan kirjasta meidän katumuksemme tähden, eikä meidän uskomme tähden. Anteeksi antamuksella on toisenlainen syy ja perusta. Ilman veren vuodatusta ei tapahdu anteeksi antamusta, sanotaan hebrealaiskirjassa. Jeesus sanoi, minun vereni vuodatetaan syntien anteeksi antamiseksi. Jeesuksen Golgatan työn tähden kaikki synnit on annettu anteeksi molemmille, sekä syntiselle naiselle että fariseus Simonille
ja koko maailmalle. Sillä Jumala oli Kristuksessa ja sovitti maailman itsensä kanssa, eikä lukenut heille heidän rikkomuksiaan. Ja hän uskoi meille sovituksen sanan. Näin Paavali toisen korinttalaiskirjeen 5. luvussa. Uskoi meille sovituksen sanan, jotta me veisimme tämän sanoman kaikkeen maailmaan. Vaikka maailma ei ole mieltään muuttanut eikä tehnyt parannusta, kuitenkin Jumala jättää lukematta maailmalle sen synnit. Sen syntivelka on jo pyyhitty pois, ei kyynelillä, vaan Kristuksen verellä. Ruotsalainen C.O. Rosenius kirjoittaa Elämänleipäkirjassaan näin. Fariseus Simonin ja koko maailman synnit on sovitettu. Jumala ei lue kenellekään heidän rikkomuksiaan, mutta Simon ja maailma hukkuvat, koska he eivät usko, eivät ota anteeksi ja antamusta vastaan. Sen sijaan syntinen nainen pelastuu, sillä hän uskoo anteeksi antamuksen evankeliumiin. Syntien anteeksi antamus kuuluu siis kaikille ihmisille, sillä kaikkien synnit on sovitettu ja annettu anteeksi. Mutta kaikki eivät ota syntien anteeksi antamusta vastaan, vaan he haluavat vastata itse veloistaan. Ja niin jalolta ja vastuulliselta kuin se kuulostaakin, pelastuksen asiassa se on tuhon tie, iankaikkisen kadotuksen tie. Toiseksi kysymme. Kenelle anteeksi antamus sitten kelpaa? Senkin Jeesus osoittaa tässä vertauksessa. Molemmat, Simon ja syntinen nainen, olivat tavanneet Jeesuksen aikaisemminkin. Kumpikin heistä oli mielistynyt Jeesukseen. Simonkin oli nähnyt Jeesuksessa jotakin, jota toiset fariseukset eivät olleet nähneet. On yhä ihmisiä, jotka näyttävät rakastavan Jeesusta Simonin rakkaudella. Ajatellaan vaikkapa suurta venäläistä kirjailijaa Leo Tolstoita, kuinka hän ihailikaan Jeesuksen vuorisaarnaa, tai teosofit ja muut moralistit. Mutta he myöltyvät Jeesukseen toisenlaisesta syystä kuin syntinen nainen. Minkä tähden syntinen nainen mieltyy Jeesukseen? Jeesus sanoi sen tässä. Sen tähden, että tämän monet synnit ovat anteeksi annetut. Sen tähden hän rakastaa paljon. Mutta jolle vähän anteeksi annetaan, se rakastaa vähän. Tästä näemme, että syntien anteeksi antamus ei kelpaa sille, jolla on pieni velka. Simonin mielestä hänen velkansa on pieni syntisen naisen velan rinnalla. Simon inhoaa häntä. Hän ajattelee Jeesuksestakin, jos Jeesus olisi profeetta, kuten luulin, tietäisi hänkin, kuka tuo nainen on, ja potkaisisi hänet pois jaloistaan. Simon toki piti Jeesusta moraalisesti kunniallisena. Simon vertaa itseään naiseen, ja hänen velkansa oma velkansa supistuu miltei olemattomiin. Simonille ei kelpaa syntien anteeksi antamus sen tähden, ettei hän katso tarvitsevansa sitä. Tulemme lähemmän. Entä me? Me emme ehkä itke surusta emmekä ilosta, kuten syntinen nainen.
Olisiko siihen sama syy kuin Simonilla? Velkamme on niin pieni, ettei sen suhteen ole mitään hätää. Sellainen ajatus on kaiken väärän huolettomuuden ja suruttomuuden syynä. Velkamme on niin pieni, ettei sen tähden tarvitse yöunia menettää. Mutta mahtoiko Simon huomata, että Jeesuksen vertauksen kärki oli kohdistettu juuri häneen? Jeesus sanoi, kun ei kumpaisellakaan ollut varaa maksaa, antoi hän molemmille velan anteeksi. Ei kumpaisellakaan ollut varaa maksaa, ei Simonillakaan, jonka velka oli vain 50 denaria. Jeesus halusi kysyä Simonilta, kumpi sinun mielestäsi on köyhempi, se joka ei voi maksaa suurta velkaa vai se, joka ei jaksa maksaa pientä velkaa. Toisen kukkarossa voi olla 50 euroa, mutta se ei riitä 500 euron velan maksamiseen. Mutta toisen velka on vain 50 euroa, mutta hän ei jaksa maksaa sitäkään. Jälkimmäinen on todella köyhä, eikö niin? Hänen, jos kenen olisi syytä murehtia, hän joutuu kohta kerjäämään. Jeesus siis asettaa Simonin ihan tuon syntisen naisen rinnalle samalle tasolle. Hänelläkään ei ollut varaa maksaa velkaansa, vaikka se oli mitättömän pieni. Puhutellessaan Simonia, Jeesus sanoi 3 kertaa hänelle, sinä et, mutta hän, syntinen nainen. Jeesus kääntyi naiseen päin ja puhui Simonille, katso tätä naista. Kun tulin kotiisi, sinä et antanut vettä jalkojeni pesuun. Mutta hän kasteli jalkani kyynelillään ja kuivasi ne hiuksillaan. Sinä et tervehtinyt minua suudelmalla, mutta hän on suudellut jalkojani siitä saakka, kun tänne tulin. Sinä et voidellut päätäni öljyllä, mutta hän voiteli jalkani tuoksuöljyllä. Muuten näyttää siltä kuin farisealaisen, eli muotojumalisen synnit olisivat luonteeltaan enemmän laiminlyöntejä, kun sen sijaan julkijumalattoman synnit olisivat usein luonteeltaan synnillisiä tekoja. Tekstistä me näemme, ettei Jeesus sivuuta suinkaan naisen syntejä, jotka ovat monet. Hän ei katso läpi sormien ihmisen pahuutta, mutta hän ei myöskään pidättele armoaan siellä, missä se halutaan ottaa vastaan. Mitä tapahtuisi, jos Simonin silmät aukenisivat näkemään totuuden köyhyydestä? Mitä Saulus Tarsolainen sanoi, kun hänen silmänsä avautuivat näkemään oman syntinsä? Hän sanoi, minä, joka olen syntisistä suurin. 1 Timoteus 1.15. Fariseus Simonien on vaikea tulla uskoon, koska he eivät näe syntejään. He vertaavat itseään syntisen naiseen ja itseriittoisuus sen kun vain kasvaa. Ja samalla heidän syntisiin kohdistuva halveksunta puolestaan lisääntyy. Sama teologian kielellä sanottuna. Mitä Simonit tarvitsisivat,
että he näkisivät velkansa. Sitä, että heille uusiutuvasti osoitetaan heidän velkansa lain sanalla. Paavali sanoo, kun laki tuli, niin synti virkosi ja minä kuolin. Toisin sanoen, laki paljasti Paavalille hänen hengellisen kuolemansa ja jumalattomuutensa. Syntien anteeksi antamus kelpaa vain syntisille, ja synnin tunto tulee vain lain sanan kautta, missä muodossa laki kulloinkin sitten tulekaan. Kolmanneksi kysymme, mitä syntien anteeksi antamus vaikuttaa? Senkin näemme tämän päivän Jeesuksen vertauksessa. Syntien anteeksi antamus on ensin pelastanut naisen. Jeesus sanoi hänelle, sinun syntisi ovat anteeksi annetut. Nainen uskoi sen ja Jeesus jatkaa, sinun uskosi on sinut pelastanut. Nainen sai iankaikkisen elämän lahjana, mutta samalla hän pelastui toisellakin tavalla. Hän pelastui myös siitä alhaisesta elämästä, jota hän oli viettänyt. Raamattu sanoo, evankeliumi on Jumalan voima pelastukseksi jokaiselle, joka uskoo. Ja kolmas seuraus näkyy tekstimme viimeisissä sanoissa. Sillä lopuksi Jeesus sanoi, kääntyi syntiseen naiseen päin ja sanoi naiselle, mene rauhaan. Apostoli Paavali on sanonut roomalaiskirjeen 5. luvun alussa kootusti ja samalla ytimekkäästi sen, mitä syntinen nainen sai Jeesukselta ja mitä jokaisella uskovalla on. Näin Paavali sanoo. Koska me siis olemme uskosta vanhurskaiksi tulleet, niin meillä on rauha Jumalan kanssa, meidän Herramme Jeesuksen Kristuksen kautta, jonka kautta myös olemme uskossa saaneet pääsyn tähän armoon, jossa me nyt olemme. Ja meidän kerskauksenamme on Jumalan kirkkauden toivo. Toisin sanoen, jokaisella, joka on syntisen naisen tavoin pannut turvansa Jeesukseen, hänellä on todellakin jotakin. Hänellä on jotakin sellaista, jota muilla ei ole ja jota kukaan ei voi ottaa häneltä pois. Ensiksikin hänellä on menneisyyteen nähden rauha. Toiseksi nykyisyyteen nähden hän on saanut pääsyn armoon. Hänen uusi osoitteensa on Jumalan armo. Toisin sanoen, hän asuu jatkuvasti syntien anteeksi antamuksessa sen ympäröimänä. Ja kolmanneksi, tulevaisuuteen nähden hänen kerskauksenaan on Jumalan kirkkauden toivo. Taivas. Jumalan rauhasta, johon Jeesus syntisen naisen lähetti, apostoli Paavali sanoo, että se on rauhaa, joka on kaikkea ymmärrystä ylempi. Eli se on rauhaa, joka ylittää meidän ymmärryksemme. Sen voi säilyttää silloinkin, kun inhimillisesti ajatellen ei ole mitään syytä rauhaan. Henkilökohtaisesti minulle tämä yliluonnollinen rauha konkretisoituu parhaiten siinä, kun muistelen helmikuun 28. päivän aamua, 1945. Olin 4 päivää aikaisemmin täyttänyt 11 vuotta.
ja seisoin pari vuotta itseäni vanhemman ainosiskoni kanssa äidin vuoteen vierellä kotimme kamarissa Juvan Vuorilahdessa. Äiti oli tuolloin 38-vuotias. Kolme nuorinta sisarustamme nukkuivat. Minusta nuorempi eli rauhasiskoni oli kuollut 8-vuotiaana päivälleen kuukautta aikaisemmin. Nuorin lapsista oli vasta 1,5-vuotias, jota äiti oli itse saanut hoitaa vain 6 ensimmäistä kuukautta. Äiti tiesi kuolevansa, oli enää vain minuuteista kysymys. Äiti rukoili heikolla äänellä meidän itkevien lastensa Ainon ja minun puolesta ja rohkaisi meitä. Hän pyysi, ettemme itkisi, sillä niin hän sanoi, Jeesus tulee hakemaan minut aivan pian luokseen ja Jeesus on luvannut pitää teistä huolen. Ja Jeesus pystyy tekemään sen paremmin kuin hän. Kun äiti oli tämän sanonut, hän kohotti hiukan käsiään ja sanoi kirkastunein silmin, Jeesus, ja nukkui samalla pois tästä ajasta. Äiti oli täydellisen levollinen, ei pelännyt kuolemaa, ei hätäillyt orvoiksi jäävistä lapsistaan. Miksi? Siksi, että hän omisti Jeesuksessa Jumalan rauhan, joka on kaikkia ymmärrystä ylempi. Vaikka emme käsitä sitä, me voimme omistaa sen silti sisimmässämme Jeesuksessa. Tekstimme nainen oli nähnyt Jeesuksen aikaisemmin ja varmaan näki myöhemminkin. Hänellä oli halu tulla uudelleen ja uudelleen sinne, missä Jeesus oli, kuulemaan syntien anteeksi antamuksesta. Miksi nykyäänkin Jumalan kansa kokoontuu uudelleen ja uudelleen kuulemaan sanaa? Eihän meillä papeilla ole mitään uutta annettavaa, aina sama sanoma, sanoma syntien anteeksi antamuksesta, joskin eri puolilta valotettuna. Pelastetulla on Jeesusta ikävä. Hänellä on kaipaus kuulla uudestaan ja uudestaan Jeesuksen ääni syntien anteeksi antamuksesta, koska hän on jatkuvasti myös syntinen. Jäpä, anteeksi. Päätökseksi. Tässä ihanassa evankeliumin kohdassa olisi vielä paljon, mistä haluaisin puhua. Mutta päätän seuraavasti. Ensin lyhyt yhteenveto fariseus Simonista, syntisestä naisesta ja Jeesuksesta. Sitten kaiken päätteeksi pieni kehotuksen sana. Simon edustaa ammattiuskovaa, jonka uskolla on väärä kohde. Hän uskoo itseensä. Hänen uskonsa on sitä vanhemman veljen uskoa, jonka yksi katse jo riittää karkottamaan eksyneen, mutta kotiin pyrkivän. Simonin uskon mukaan Jeesus ei ole kyllin ankara viheliäiselle syntisille. Hän näkee kirkkaasti toisten synnit, mutta hämärästi, jos lainkaan, omia syntejään. Simonin ongelma on pieni synti ja vähäinen velka. Naisen ongelma on suuri synti ja suuri velka. Simonin valkoiset synnit ovat ennen kaikkea laiminlyöntejä,
Naisen synnit ovat kaikkien tiedossa, mutta ennen kaikkea hän tietää ne itse. Ja siksi myös katuu, kääntyy armahtajan puoleen itkien. Simonin ja naisen oli kummankin vaikea lähestyä Jeesusta. Simonin siksi, että hän piti itseään kelvollisena. Naisen siksi, että hän piti itseään täysin kelvottomana. Heidän esteensä olivat vastakkaisia. Simonin on vaikea uskoa pahuttaan. Naisen on vaikea uskoa anteeksi antamusta pahuutensa tähden. Ylpeätä uskoa Jeesus kaataa ja riisuu. Arkaa uskoa Jeesus tukee ja rohkaisee. Simon on liian korkealla, siksi hänet alennetaan. Syntinen nainen huutaa syvyydestä, siksi hänet ylennetään. Simonin tila käy Jeesuksen seurassa yhä ahtaammaksi. Naisen Jeesus johdattaa ahdingosta syntien anteeksi antamuksen kautta pelastukseen, vapauteen ja Jumalan taivaaseen. Naisen uskon Jeesus asettaa meille esikuvaksi. Simonin ammattiuskon oikean uskon irvikuvaksi. Tekstissämme, oletko pannut merkille tämän, ei ole mainittu syntisen naisen nimeä. Sille paikalle sopii jokaisen pelastusta ikävöivän nimi. Asettukaamme hetken kuluttua kirjaimellisesti syntisen naisen paikalle Jeesuksen jalkojen juureen tuohon alttarille. Ja ottakaa vastaan ehtoollisessa Jeesukselta syntien anteeksi antamus, pelastus ja autuus. Sillä hän ruokkii sinua ehtoollisen leivässä ja viinissä. Ja kaiken varalta, jos täällä on joku Simon, joka luulee olevansa pieni velallinen, Jeesus sanoi sinulle, että sinä et voi maksaa sitäkään. Olet todella köyhä. Sinullakin olisi syytä huoleen ja itkuun. Laskeudu sinäkin toisten suurten syntisten viereen Jeesuksen jalkojen juureen. Ehtoollispöytään ottamaan uskossa vastaan syntien anteeksi antamus, pelastus ja rauha. Aamen. Nousemme tunnustamaan yhteen ääneen yhteisen kristillisen uskon. Me uskomme yhteen Jumalaan, kaikkivaltiaaseen Isään, taivaan ja maan, kaiken näkyvän ja näkymättömän luojaan. Me uskomme yhteen Herraan, Jeesukseen Kristukseen, Jumalan ainoaan poikaan, joka on syntynyt Isästä ennen aikojen alkua, Jumala Jumalasta, valo valosta, tosi Jumala, tosi Jumalasta, syntynyt ei luotu, joka on samaa olemusta kuin Isä ja jonka kautta kaikki on saanut syntynsä, joka meidän ihmisten ja meidän pelastuksemme tähden astui alas taivaista, tuli lihaksi pyhästä hengestä ja neitsyt Marjasta ja syntyi ihmiseksi. Ristiin naulittiin meidän puolestamme Pontius Pilatuksen aikana.
kärsi kuoleman ja haudattiin. Nousi kuolleista kolmantena päivänä, niin kuin oli kirjoitettu. Astui ylös taivaisiin, istuu Isän oikealla puolella ja on kirkkaudessa tuleva takaisin tuomitsemaan eläviä ja kuolleita, ja jonka valtakunnalla ei ole loppua. Me uskomme Pyhän Henkeen, Herraan ja eläväksi tekijään, joka lähtee Isästä ja Pojasta, jota yhdessä Isän ja Pojan kanssa kumarretaan ja kunnioitetaan, ja joka on puhunut profeettojen kautta. Uskomme yhden pyhän, yhteisen ja apostolisen kirkon. Tunnustamme yhden kasteen syntien anteeksi antamiseksi. Odotamme kuolleiden ylösnousemusta ja tulevan maailman elämää.
rukoilkaa. Kaikki valtias ja laupias Jumala, sinä joka sanassasi sanoit, että tahdo jumalattoman kuolemaa, vaan että hän elää. Ja kiitämme siitä, että tänäänkin olet avannut meille sanasi armo aarteen. Me rukoilemme lähetä pyhä henkesi johtamaan kristillistä kirkkoa kaikkialla maailmassa. Anna uskollisia opettajia, paimenia, todistajia, sielunhoitajia. Me kiitämme tänään sinua erityisesti piispastamme Matista ja siitä hengellisestä hyvästä ja niistä armoaarteista, jotka hänen kauttaan ja hänen palveluksensa kautta olet monelle antanut. Siunaa Mattia ja Imppua ja koko hänen perhekuntaansa. Me kannamme myös tämän Matteuksen seurakunnan, paimenet Akin ja Markuksen, kaikki seurakuntalaiset ja vastuunkantajat. Anna tämän olla paikka, jonne sinä voit lähettää nälkäisiä ja piluisia. Siunaa lähetyshiippakunnan työtä, kaikkia se seurakuntia, paimenia ja vastuunkantajia. Me rukoilemme kaikkien niiden kristittyjen puolesta, jotka tässä maassa sinun sanasi pohjalta haluavat armon evankeliumia julistaa. Anna uudistuksen herätyksen ajat kansamme keskuuteen. Säilytä aina keskuudessamme kallis autuaksi tekevät evankeliumisia pyhät sakramenttisi. Suojele vahvista niitä, joita vainotaan ja surmataan sinun sanasi ja poikasi todistuksen tähden. Laupias isä, joka tahdot, että kaikki ihmiset pelastuisivat ja tulisivat totuuden tuntoon. Avaa ovet evankeliumisanamalle kaikkien kansojen keskuuteen. Me muistamme Tel Avivissa kokoontuvaa pientä seurakuntaistutusta ja Sahar Godolskia. Muistamme Inkerissä olevaa ystäväseurakuntaa ja Keniassa tehtävää opetustyötä Lutheran Heritage Foundationin kautta. Kannamme eteesi kaikki ne lähetyskentät ja lähetit, jotka mielissämme ovat. Suojele ja siunaa isänmaatamme, kansaamme, maamme presidenttiä, hallitusta ja eduskuntaa. Anna heille viisautta tehdä päätöksensä, tulisivat kansamme onneksi ja sinun nimesi kunniaksi. Me rukoilemme rauhan ruhtinas. Anna oikeudenmukainen rauha Lähi-Itään. Anna Ukrainan ja Venäjän välisen sodan loppua ja oikeuden koittaa. Yhdistä kansat sovinnon siteille. Varjele meitä sodasta, kapinasta ja veritöistä. Siunaa ja suojele koteja. Varjele aviopuolisot rakkaudessa, uskollisuudessa ja anteeksi antamuksessa. Sulje armoasi suojaan kaikki lapset, niin syntymättömät kuin syntyneet. Että he saisivat kasteen armon ja kasvaisivat sinun ominasi. Johdata naimattomat ja yksinäiset viisaan kutsumuksesi mukaan ja ruoki armosi yltäkylläisyyden. Opeta meitä kaikkia kuolemaan synnille ja elämään vanhurskaudelle. Sinä leskien turva, orpojen isä ja murheellisten lohduttaja. Katso kaikkia niiden puoleen, jotka ovat ahdistuksessa ja tuskassa. Armaana köyhiä, vankeja, sairaita ja kuolevia. Kuule Herra myös seurakuntasi hiljaiset rukoushuokaukset. Auta ja armaana Herra. Kuule myös ne pyynnöt, jotka ovat seurakunnalle jätetty. Rukoilemme hyvän henkilökohtaista aivusta ja mahdollisimman pian. Kiitämme rukous vastauksesta. Rukoilemme, että naisten päivät voisivat olla aamut, että hän pääsi mukaan näihin ja voisi saada
hengellistä ravintoa siellä. Rukoamme nuoren naisen paranemisen puolesta, että poika saisi parantua masennuksesta ja ahdistuksesta, lapsen terveyden puolesta, silmien parantumisen, terveyden ja lasten asioiden. Rukoamme, että näiden lapset saisivat oppia tuntemaan Jeesuksen, ja että isä tulisi uskoon. Että aviopuolisi saisi uskon lahjan ja lastemme kaste koittaisi pian. Anna läsnäolosi ja rauhasi kotiin ja jokaiselle perheen jäsenelle. Pelasta heidät ja kanna heidät kerran iankaikkiseen iloon. Auta puolison kivuissa, anna apusi, paranna. Anna viisautta ja johdatusta työasioissa ja vanhempina rakkautta ja viisautta lasten kasvatukseen ja perhesuhteisiin. Anna uudet voimat ja apu taloudellisesti vaikeaan tilanteeseen. Johdatusta kevään töihin ja toimiin, kaikkiin palavereihin ja päätöksiin. Kannamme isä kaikki sukulaisemme ja lapsen kaverit perheineen sinun eteesi, vedä heitä puoleesi. Ja auta seurakuntalaisten välisissä väärinymmärryksissä ja ristiriidoissa. Johdata yhteyteen ja sopuun. Laupias Jumala, kun aikamme tulee ja viimeinen hetkemme lyö, auta meitä uskossa turvautumaan poikaasi, joka on edestämme kuollut. Valmista meitä autuaaliseen kuolemaan, vanhurskasten ylösnousemukseen, niin että me kaikkien pelastettujen kanssa saisimme riemuiten käydä taivaallisen valtakuntasi hääsaliin. Herra, sinä sen voit ja tahdot. Kuule meitä rakkaan poikasi kautta, joka elää ja hallitsee yhdessä sinun ja Pyhän Hengen kanssa, yhdessä jumaluudessa, aina ja iankaikkisesti. Herra, olkoon teidän kanssanne. Ylentäkää sydämenne. Ylennämme sen Herran puoleen. Kiittäkäämme Herraa Jumalaamme. Totisesti on oikein ja arvollista, että me kiitämme sinua aina ja kaikkialla, pyhä Herra, kaikkivaltias Isä, iankaikkinen Jumala, Jeesuksen Kristuksen, meidän Herramme kautta. Hän on kärsinyt kuoleman meidän puolestamme ja ylösnousemisellaan avannut meille tien ikuiseen elämään. Me kiitämme sinua tästä taivaan lahjasta ja laulamme sinulle ylistystä enkelien ja kaikkien pyhien kanssa. Koko luomakunta ylistää sinua kaiken elämän antajaa. Sinä et hylännyt luotujasi synnin, kuoleman ja perkeleen valtaan, vaan lähetit ainoan poikasi ihmiseksi pelastamaan meidän. Me kiitämme sinua lunastuksesta, jonka olet valmistanut meille hänen täydellisellä uhrillaan ristin puussa. Hän maksoi velkamme ja teki rauhan sinun ja meidän välille. Herramme Jeesus Kristus, sinä yönä, jona hänet kavalettiin, otti leivän, siunasi, mursi, antoi sen opetuslapsilleen sanoen: ottakaa ja syökää, tämä on minun ruumiini, joka annetaan teidän puolestanne, tehkää se minun muistokseni.
Samoin otti maljan, kiitti ja sanoi, ottakaa juokaa tästä te kaikki. Tämä maljan uusi liitto minun veressäni, joka vuodetaan teidän puolestanne syntien anteeksi antamiseksi. Niin usein kun te siitä juotte, tehkää se minun muistokseni. Pyhä Isä, lähetä pyhä henkesi, että ottaisimme uskossa vastaan poikasi ruumiin ja veren. Yhdistä meidät häneen ja toisiimme. Ja auta meitä antamaan itsemme eläväksi uhriksi Kristuksessa, sinulle kiitokseksi ja kunniaksi. Hänen kauttaan, hänen kanssaan ja hänessä kuuluu sinulle kaikkivaltias Isä pyhän hengen yhteydessä, kunnia ja kirkkaus, aina ja ikuisesti. Isä meidän, joka olet taivaassa, pyhitetty olkoon sinun nimesi, tulkoon sinun valtakuntasi, tapahtukoon sinun tahtosi, myös maan päällä niin kuin taivaassa. Anna meille tänä päivänä meidän jokapäiväinen leipämme. Ja anna meille meidän syntimme anteeksi, niin kuin mekin anteeksi annamme niille, jotka ovat meitä vastaan rikkoneet. Äläkä saata meitä kiusaukseen, vaan päästä meidät pahasta, sillä sinun on valtakunta ja voima ja kunnia iankaikkisesti. Aamen. Herran rauha olkoon teidän kanssanne. Leipä, jonka me murramme, on osallisuus Kristuksen ruumiiseen. Leipä on yksi, ja niin mekin olemme yksi ruumis, sillä me kaikki olemme osallisiksi tästä yhdestä leivästä.
anteeksi antamiseksi. Kätkekö hänen ruumiinne, sielunne ja henkemme koko olemuksemme ihan kaikkiseen elämään. Jääkää Herran rauhaan. Thank you.
ja suoritettu syntinen anteeksi antamiseksi. Pätkävät nyt teidän ruumiinne ja sielunne iankaikkiseen elämään. Mitä herra vaan. Kristuksen ruumis ja veri, sinun edestäsi annettu ja vuodotettu synteesi anteeksi antamiseksi. Kätkevät nyt sinun ruumis ja sielusi ja kaikki sen elämän. Mene yhdestä Herra kuolemaan siihen asti, kun hän tulee. Jää Herran valtaan. Kaikkivaltias Jumala, sinä teit meidät osaiseksi pyhästä ehtoollisesta karitsan hääateriasta. Me kiitämme sinua tästä lahjasta ja rukoilemme. Tee meidät kaikkien pyhien kanssa osaiseksi tästä taivaan juhlaateriasta, myös kerran kirkkaudessasi. Tätä pyydämme Jeesuksen Kristuksen, meidän Herramme kautta, joka elää ja hallitsee sinun ja Pyhän Hengen kanssa aina ja ikuisesti. Kiitäkäämme Herraa. Amen. Kiitos. Amen. Amen. Nyöryttäkää sydämenne Jumalan kasvojen eteen ja ottakaa vastaan siunaus. Jumalan seurakunta. Herra, siunatkoon sinua ja varjelkoon sinua. Herra, kirkastakoon kasvonsa sinulle ja olkoon sinulle armollinen. Herra, kääntäköön kasvonsa sinun puoleesi ja antakoon sinulle rauhaa. Isän ja Pojan ja Pyhän Hengen nimeen. Amen. Lähtekää rauhassa ja palvekaa Herraa iloiten. Thank you.
Kiitos.